Niin me ollaan tässä kolmelleen, kolme naista, Raili, Marita ja Eva. Eva tulee sitten tuolta, kun saadaan viritettyä tuon tikun kautta. Me käydään tässä yhdessä semmoinen vuoropuhelu tai välillä yksin puhelu siitä, että miten me ollaan käytetty täällä Kainuun sotessa tätä ennakkovaikutusten arviointia päätöksenteossa. Ja tähän valikoitiin sitten semmoinen hyvin ajankohtainen päätös. Ja kiitos. Joo. Eli me käydään läpi valinnanvapauskokeiluun liittyvä päätöksenteko täällä meillä, joka on nyt meidän kesäkuussa itse asiassa tänä vuonna tehty päätös. Ja minulla on siis Pikkaraisen Marita Kainuun sotesta kehittämisjohtajana siellä, ja tässä on sitten Raili vieressä. Raili Myllyllä, ja olin tuossa kesäkuussa vielä hallituksen puheenjohtaja ja tällä hetkellä olen ensimmäinen varapuheenjohtaja siinä ominaisuudessa sitten. Joo, eli meidän tarina lähtee siis aika mielenkiintoisesta asiasta. Eli sosiaali- ja terveysministeriöhän meitä kaikkia kuntia ja kuntayhtymiä muisti tämmöisellä tiedotteellaan tai hakuilmoituksella, että nyt voisi hakea valinnanvapauspilottiin. Ja taustallahan oli siis tämä lakiluonnos valinnanvapaudesta. Ja lähdettiin siinä jo heti miettimään, että hetkinen, aika mielenkiintoinen hakuilmoitus, että monta asiaa samassa paketissa. Ja sitä kun lähdettiin sitten pähkäilemään, niin alkoipa löytyä erinäköisiä asioita pompata sieltä niin siitä lainsäädännöstä kuin tästä hakuilmoituksesta. Ja sitä sitten niin kuin virkamiehenä pähkäili, että hetkinen, että miten me itse tätä oikein ymmärretään tätä asiaa ja miten me tästä voitaisiin kertoa selkeästi sitten meidän päätöksentekijöille, jotka ei vielä ihan niin lähellä sitä tietoa ole, mitä me virkamiehenä ollaan, ja se näytti aika hurjalta paketilta, kun sitä tietoa vaan niin kuin pomppasi, että voi olla aika monelle valmistajalle tuttu tilanne, että tietoa on tosi paljon. Ja siinä kuitenkin mietti, että olisikin hirmuisen kiva tehdä semmoinen ehdotus, jossa voisi näyttää läpinäkyvästi sen asian ja avoimesti, että hei, että mistä tässä on kysymys. No tätä lähdettiin sitten meillä jumppaamaan sillä tavalla, että koottiin semmoinen asiantuntijaryhmä, jotka oli jollakin tavalla nyt perillä tästä valinnanvapaudesta, ja meidän oli pakko niin kuin suomentaa se ministeriön teksti ja sitten sitä lainsäädäntöä. Eli tehtiin tämmöinen 7-sivuinen taustaselvitys. Opittiin itse siinä ja ajateltiin, että tämä taustaselvitys on hyvä myös meidän päätöksentekijöille, että mitä itse asiassa tässä pilotissa ollaan tekemässä. Ja siinähän sitten pohdittiin, että olisiko tässä jostakin menetelmästä apua, millä me voitaisiin kuvata tätä meidän pähkäilyä siinä, että se olisi vähän avonaista, että me kerrottaisiin, että mitkä on ne perusteet, millä me päädytään tiettyihin asioihin. Ja silloin päätettiin, että no Evahan se tulee appuun, eli ennakkovaikutusten arviointi. Ja siinä on pohdittavana ensinnäkin ne näkökulmat, mistä eri näkökulmista me tätä asiaa tarkastellaan. Ja meillä Kainuun soteessa käytetään näitä meidän strategianäkökulmia, eli meillä on käytössä tämä BSC, ja siellä on näkökulmina asiakas ja asukas, henkilöstö ja uudistuminen, johtaminen ja palvelujen järjestäminen ja sitten tämä talousnäkökulma. Eli hirveän hyvät näkökulmat, niin kuin, joilla lähdetään miettimään nyt tätä pilotointiasiaa. No sitten, tärkeä asia. Mitä minä valmistelijana, minkälaisia vaihtoehtoja päätökselle on? Monesti tuntuu, kun lukee tämmöisiä päätösesitykset, maailmassa on vain ainut yksi vaihtoehto, se minkä esittelijä tekee. Et se on se vaihtoehto. Mutta hups heijaakaa. Tässäkin tapauksessa siellä löytyi 4 päätösvaihtoehtoa.
puhutaan nollavaihtoehdosta. Ja se tarkoittaa tässä sitä, että pilottia ei toteuteta, että jatketaan ihan sillä normaalilla tavalla. Mutta sitten sieltä löytyykin aika helposti tästä ministeriön hakuilmoituksesta kolme erilaista päätösvaihtoehtoa. Siellä on tämmöinen sote-keskuspilotti, sitten on HP-pilotti, eli tarkoittaa henkilökohtaisen budjetin pilotointia, ja sitten on kolmantena yhdistelmä näistä, eli sekä sote-keskus ja että HP-pilotti. Ja tässä niin kun on tosi tärkeää huomata, että myös tämä nollavaihtoehto on päätös. Se on myös päätös, että ei lähdetä tekemään mitään. Ja tämä on minusta semmoinen tärkeä asia huomioida. Eli neljä erilaista päätettävää vaihtoehtoa meidän hallitukselle. No sitten meillä on käytössä tämmöinen Eva-lomake, jota me siellä lähdettiin sitten tällä pienellä työryhmällä. Sitä ei aukaisekaan tähän näyttöön. Sitä lomaketta, Sanna se auttaa, minä voin kertoa siihen. Joo. Eli meillä on ihan tämmöinen... Tähän se on nyt erinäkymä täällä. Joo. Meidän IT auttaa meitä. No mä voin samalla niin kuin mennä eteenpäin, jos te saatte sen esille. Eli meillä on ihan tämmöinen ihan normaali lomake, jossa on nyt nämä, mitä mä kerroin teille, ne näkökulmat ja sitten ne vaihtoehdot. Mutta sitten me on lähdetty käsittelemään miinuksilla ja plussilla niitä asioita, että mitkä on niitä meidän mielestä positiivisia asioita näissä vaihtoehdoissa ja näkökulmissa ja mitkä on niitä negatiivisia asioita. No niin, kiitoksia. Joo, siinä on se yksi sivu näkyy esimerkkinä siinä. Eli lähdettiin ihan niin, että siellä on miinuksia ja siellä on plussia niissä asioissa, miten me ajatellaan. Että niitä niin kuin käytiin läpi ja pähkäiltiin tässä tapauksessa meillä oli asiantuntijaryhmä tässä miettimässä. Pystyyköhän sitä vierittää eteenpäin? Mutta no, jos sä käyt napsauttaa, niin en päästä sitä sekaisin. Koko näytöksen, niin sitten näkee. Joo, vähän paremmin. Voin mä laittaa tuon lomakkeenkin ihan kiertoon sitten. Pikkasen taakse. Täällä on porukka. Ai, Tule sitten esille vaan. Joo. Laita vaan napsauton vaikka huvikseen se seuraavakin sivu siinä. Että. Eli täällä on tosiaan ne näkökulmat ja sitten on täällä meillä ne vaihtoehdot, mistä kerroin. Ja plussilla ja miinuksilla käytiin niin kuin läpi sitä. Sä menit jo ihan loppuun. Joo, ei mitään. Ei ole vaarallista. Jos sä patsen edellisen siihen vaikka näkymät. En niitä sillä tavalla käy läpi, mutta tämä tarkoittaa sitä, että aika paljon meillä tuli semmoisia laadullisia asioita, että ei ole semmoisia välttämättä määrällisesti mitattavia asioita. Tuolla rahoituksessa on joku 100%. Mutta ne on tosi tärkeitä, että sinne kirjataan niitä asioita, miten me niin kuin ajatellaan myös sanallisesti. Että monestihan se määrällinenkin asia, joka laitetaan, niin on ihan selkeästi arvio siitä. Yhtä lailla kuin tämmöinen verbaalinen pohdinta siinä, ei mitattava asia. Ja tämä niin kuin valmistelijan näkökulmasta minusta on hyvin huojentava. Tässä pystyy näkemään päätöksentekijät, näkee kansalaisetkin, voi käydä katsoa sitten, että mihin se päätös itse asiassa perustuu, minkälaisia asioita me on nostettu siellä tärkeästi esille. Hyvin tämmöinen arkinen hyvä työkalu, mutta vaatii sitä istumista. Meilläkin oli itse asiassa kriteerinä sille ryhmälle, että jotka vähän kuitenkin ties asiasta, mutta että heillä oli myös aikaa istua meidän kanssa, niin kuin, että yhdessä oli aikaa istua, että sieltä ei liuottu välillä pois, että käytiin sitä keskustelua. Mutta hyvä väline tuomaan tämmöistä vähän monipuolisempaa asiaa esille. Tämä ei toimi nyt. Tuliko se taas? Nyt ei tule enää tämmöisiä ihania, katso tämmöisiä fiksuja hyperlinkkejä, niin ei se oikein toimikaan. Mennään takaisin niin siihen esitykseen. Sä joudut nyt. Joo, kiitos paljon. No sitten, kun tehtiin tämä
se taustaselvitys ja sitten tehtiin tämä eva-lomake, niin sittenhän me lähdettiin valmistelemaan sitä, että mikä se on se meidän päätösesitys sieltä. Ja sehän me pystytään sitten aika nätisti paljon lyhyempänä kertomaan. Me ei tarvitse siinä lähteä juurtajaksain kertomaan. Meillä on siellä hallitukselle liitteenä se meidän taustapaperi ja sitten tämä meidän eva-lomake. Ja sitten mennäänkin siihen, että me sitten ehdotettiin, sen voi tässä kertoa, jos joitakin kiinnostaa, että lähdetään sillä vaihtoehdolla, että lähdetään kokeilemaan. Lähdetään valinnanvapauspilotti ihan täysillä, kokeillaan sote-keskusta ja myös sitä henkilökohtaista budjettia. Että se oli se meidän esitys sitten. Ja sitten onkin Railin vuoro sitten, kun ollaan tuolla päätöksessä. No niin, kiitoksia. Tässähän on taustalla vielä sellainen tilanne, että meillä on tämä poliittinen ohjausryhmä Kainuussa, joka oli kokouksessaan päättänyt, mä olen sen ohjausryhmän varapuheenjohtaja, että se kokouksessa ihan yksimielisesti päätettiin, että Kainuu hakee tätä pilottia. Mutta koska soten hallitus on kuitenkin se, joka vastaa soten toiminnoista ja vastaa siitä, että työntekijöillä on mahdollisuus pitää kesälomia ja kaikkia muutakin ja vastaa koko ajan siitä, niin joka tapauksessa tämä päätös kuuluu soten hallitukselle. Ja sitä, ihan niin kuin Saara kertoi, niin tässä olisi ollut todella varmaan paljon sellaisia asioita. Tämähän on ristiriitainen asia muutenkin, että herättää keskustelua myöskin päättäjien keskuudessa. Ja mä sanoin heti aluksi, että ehkä tämän päätöksen, mä oon miettinyt näitä asioita, niin ehkä meillä on sellainen soten hallitus jo tällä hetkellä, että sen pöydän ympärillä istuu soten ihmisiä, soten asiantuntijia, ei kuntien edustajia, eikä niinkään poliittisten ryhmienkään edustajia, vaan me ollaan niin kuin hyvin, me ollaan ehkä yhden kerran vuodessa äänestetty jostakin, ei varmaan, ei hirveän merkityksellisiä edes asiat ole ollut. Eli me pystyttiin tämmöisestäkin asiasta, josta on monenlaisia mielipiteitä, niin käymään se keskustelu ihan niin kuin asiapohjalta. Ja kun me sitten lähdettiin, siinä voi todeta, että me saatiin todella hyvää tietoa siitä, pidätkö noita vähän, hyvää tietoa näiden asioiden pohjaksi, ihan niin kuin Saara tuossa sanoi. Niin Marita. Hyvällä lapsella on monta nimeä. Pikkarainen kuin Pikkarainen, joo. Sotken teidät aina välillä. Marita kertoi, niin tässä on monenlaisia asioita, joihin se vaikuttaa. Ja jos ne asiat olisi ollut vain niin yhtenä pötkönä tuossa tekstissä, niin olisi ollut tosi paljon vaikeampi niitä sieltä niin hallita ja erottaa. Ja kun tämä on nyt kuitenkin sellainen päätös, että se voi herättää ristiriitaa, myöskin se, että lähdetäänkö, me keskusteltiin ihan aidosti siitä, että kannattaako meidän lähteä tähän mukaan, että meillä toimii aika hyvin palvelut ja meillä on, me voitaisiin kehittää niitä sinä aikana, kun tähän tätä, niin kuin tuolla näkee, niin siinä perustelussa sen vaihtoehdon pilottiin lähtemisessä, niin siellä oli monenlaisia asioita, selvityksiä ja kaikkia sellaisia asioita, että kannattaako siihen lähteä vai kehitetäänkö me tänä aikana sitä meidän omaa toimintaa ja hypätään sitten siinä vaiheessa vaunuun, kun toiset on jo tuskailleet sen kokemuksen kanssa. Tämä oli niin kuin yksi semmoinen ihan oikea pohdiskelun aihe siellä. Mutta joka tapauksessa sitten, kun sitä asiaa käsiteltiin, niin se varmaan se päätös, niin se, me joudutaan se perustelemaan myöskin se päätös. Ja kun se on tällä tavalla käsitelty, niin se antaa sen pohjan myöskin, että voi seistä sen päätöksen takana. Ja se on mun mielestä hirveän tärkeä asia kaikissa päätöksissä, että niiden takana voi sanoa, että näillä perusteilla me tehtiin se päätös. Että on se sitten päätös minkälainen tahansa. Ja se tässä oli niin kuin myöskin se hyvä puoli. No, tietysti tässä on sellainen tilanne, että ennakkoarviointi ei kata kaikkia tekijöitä. Voi olla, että siinä tulee sellaisia vaikutuksia ja sellaisia vaikuttajia, joihin me ei pystytä vastaamaan, mutta eikä ole pystytty ottamaan huomioon, mutta me on tehty se päätös niillä tekijöillä, jotka meillä on tiedossa. Ja se asia, että siinä tuli nämä plussat ja miinukset, niin minusta sekin on tärkeää, että jatkossa voidaan sitten
näitä miinuksia, varautua niiden miinusten varalta ja ruveta niitä niin kuin miettimään, että miten niitä voisi ennakolta ehkäistä ja sitten myöskin näitä plussia niin vahvistaa, että, se on jo, että ne näkyy jo siinä paperissa ja siinä perusteluissa, että se on myöskin tosi tärkeä asia. Ja kaiken kaikkiaan tämmöinen päätös tehdään aina siinä historiassa konkreettisessa tilanteessa niillä tiedoilla, mitkä on käytettävissä. Ja tässä nyt lähdettiin siitä, että meillä oli siinä tilanteessa parhaat mahdolliset tiedot käytettävissä ja niillä tiedoilla me tehtiin sitten se päätös. Muutettu, jo, Maira teki muutetun päätösesityksen. Me emme hakeutuneet siihen ensimmäiseen ryhmään, vaan totesimme sitten kaiken sen keskustelun jälkeen, jossa oli käyty niitä plussia ja miinuksia ja todettu, mitä se aiheuttaisi henkilökunnalle ja miten kiire tulisi, niin halusimme sitten varmistaa, että teemme hyvän hakemuksen, että haemme sitten sinne toiseen vaiheeseen. Ja senkin päätöksen me olemme joutuneet sitten perustelemaan jatkossa myöskin ohjausryhmälle ja sen takia oli hyvä, että meillä oli tämmöiset hyvät perusteet sille. Mutta tässä. No niin, viimeinen kalvo sitten tuossa ja sepä hävisi. Siinä oli siis kiitokset.